Tosissaan BioBoard-innovaatioalustasta olen tänään täällä kertomassa ja se on nähnyt päivänvalon oikeastaan tuossa keväällä. Huhtikuussa otettiin omalla porukalla käyttöön, mutta nyt on sitten koittanut pilotoinnin aika ja saadaan tämä innovaatioalusta nyt sitten ulkopuolisten ryhmien käyttöön alkaen tämän viikon maanantaista, että mielenkiintoisia aikoja eletään. Ja hieman tästä kaiken mahdollistaneesta hankkeesta, eli nimeä ei tarvitse opetella, mutta vähän taustatietona RDI 2 Club-hanke kyseessä, alkanut tuossa 2017, ollaan jo yli puolen välin, viimeinen vuosi käynnistyy tuossa sitten lokakuun alusta, ja me ollaan saatu rahoitus tuolta Interregin Itämeri-ohjelman kautta ja ollaan myös sitten EU-Itämeri-strategian biotalouden lippulaivahanke. Sitä kautta tuolla kiinnostuneena seurataan meidän tekemisiä. Ja jos saan dian vaihtumaan, niin äsken toimi niin nätisti. Joo. Eli aloitan vähän siitä, että ketä me nyt ollaan ja ketä tähän porukkaan kuuluu. Eli Keski-Suomi on yksi alue mukana tässä BioBoardin tai RDI2-klubin verkostossa. Ja Keski-Suomesta mukana hankkeessa on JAMKKI, biotalousinstituutti erityisesti, sekä sitten meidän IT-instituutti. Sen lisäksi on Keski-Suomen liitto ja SSYP, Saarijärven seudun yrityspalvelut sitten tuolta edustaa yrityspuolta. Ja vähän samanlainen kokoonpano on sitten näiltä muilta alueilta, eli tämmöinen kolmikantainen lähestymistapa, jossa on edustettuna yritysmaailma, aluehallinto ja tutkimuspuoli on sitten saatu kasaan näiltä yhteistyöalueilta, eli Hedmark tuolta Norjasta on tämmöinen Norjan biotalouden edelläkävijäalue, eli siellä on metsätalous vahvaa, maatalous vahvaa ja tekevät myös tuohon rajan yli Ruotsin puolelle sitten tiivistä yhteistyötä. Sieltä Ruotsin puolelta löytyy Paper Province, jossa vähän samantyyppinen metsätalouden profiili kuin Keski-Suomessa, eli erityisesti paperiteollisuuden vahvaavan perinteistä osaamista ja sitten uutta innovaatiotoimintaa, uusia tuotteita puusta. Ja Norjassa vielä ehkä sen verran mainitsen, että siellä on meillä mukana tämmöinen myöskin korkeakouluyhteistyökumppani, jolla on tutkimustyötä soveltava ekologian puolelta, maatalouden puolelta. Heillä on maatalouden puolelta tällainen hyvin tutkimuspainotteinen ruokaklusteri, joka kehittää kestävää ruokatuotantoa ja kaiken näköistä mielenkiintoista biotalouden toimintaa sieltä löytyy. Puolassa on sitten Svietokriski, Voivodesipin alue, joka on keskittynyt aluestrategioissa muun muassa sitten puurakentamisen puoleen. Lisäksi sieltä löytyy myös hyvin vahvaa maatalouden osaamista, erityisesti hedelmäsektori on tosi edistyksellinen. Ruokapuolta edustaa vahvasti myös meidän Latvian kumppanit. Siellä on Latvian kansallinen ruoka- ja biotalousklusteri meillä partnerina. Sitä kautta paljon PK-yrityksiä ruokapuolelta, hyvin innovatiivisia vientiin suuntautuneita yrityksiä mukana. Lisäksi on sitten tutkimuspuolen toimijoita, joilla on hyvin Euroopan mittakaavassa edelläkävijä ja huippuosaamista esimerkiksi droneista ja muusta tällaisesta heillä oma pienlentokenttä, missä sitten
millä tehdään sitten näillä lennoilla erilaisia ympäristökartoituksia ja sen tyyppistä osaamista. Myöskin sitten yrttien kasvatus on siellä vahva ja siitä on tutkimuspuolta vahvasti siellä käynnissä. Eli monenlaista osaamista biotalouden alueelta, erityisesti tämmöistä niin kuin maaseudun biotalouspuolta. Ja nyt katsotaan sitten, että missä me voidaan täydentää toistemme osaamista ja missä voidaan kehittää yhdessä uutta. Sen voisin ehkä vielä mainita, kun en saanut diakaa vaihtumaan, että meillä on myös Virosta partneri mukana. Siellä on tämä Stockholm Environmental Institutein Tallinnan yksikkö, tutkimuslaitos, joka keskittyy erityisesti kestävän kehityksen kysymyksiin. No, hankkeen alkuvaiheessa meillä oli vahvana, lähdettiin liikkeelle tällä aluestrategiapuolen työllä, eli tehtiin alueelliset biotalousprofiilit, missä tunnistettiin alueiden vahvuuksia ja kehittämiskohteita. Tutustuttiin Euroopan edelläkävijä alueisiin ja heidän innovaatiojärjestelmiin biotalouden alalta, biotalouden klusteritoimintaan. Ja myöskin ollaan tässä sitten toisiamme benchmarkattu ja tutustuttu toistemme tekemisiin ja innovaatiokäytänteisiin. Ja näiltä pohjilta sitten on luotu yhteistoimintasuunnitelmat. Julkaistiin tuossa viime viikolla myöskin nämä suunnitelmat. Eli meillä on alueet kehittänyt sekä alueellisia toimintasuunnitelmia biotalouden innovaatiotoiminnan kehittämiseksi, että sitten ollaan löydetty tämmöisiä yhteisiä kehittämiskohteita ja asioita, mitä voidaan oppia toisiltamme. En mene tähän nyt hirveän syvällisesti, mutta meidän nettisivuilta esimerkiksi löytyy sitten tästä lisää tietoa. Eli tänään tosissaan enemmän keskityn tähän meidän innovaatiopuoleen, eli tämän aluekehitysstrategioiden ohella meillä on ollut tässä oppimiskohteena innovaatiotoiminta, biotalouden innovaatioekosysteemin kehittäminen, klustereiden kehittäminen ja semmoinen oleellinen haaste hankkeen tausta-ajatuksena on ollut se, että miten me saataisiin maaseudun biotalous nousuun, miten me saataisiin innovaatiotoimintaa maaseudulle biotalouden alalla. Eli mainitsin, että me ollaan tällainen lippulaivahanke EU-Itämeri-strategiassa ja siellä tämä biotalouden policy area on tunnistanut haasteeksi erityisesti sen, että biotalouden innovaatiotoiminta tuntuu keskittyvän kaupunkeihin sen sijaan, että se toisi elinvoimaa sinne maaseudulle, missä se biomassa ja suurin potentiaali mahdollisesti myös sitä kautta voisi olla. Tässä nähdään taustasyynä se, että toimijoita on maaseudulla vähemmän, luovia kohtaamisia syntyy vähemmän, osaajia löytyy vähemmän, välimatkat on suurempia. No, näihin haasteisiin me nyt sitten tarjotaan tätä BioBoardia ratkaisuna, eli lähdetään tällä kansainvälisellä verkostolla kehittämään yhteistoimintaa uudella digitaalisella toimintaympäristöllä. Eli ollaan opeteltu, että minkälainen yhteistyömalli voisi meillä toimia. Ollaan sitä kehitetty ja sen lisäksi sitten kehitetty tämä ikioma toiminta-alusta. Tämä ei ollut mikään ihan suoraviivainen prosessi, eli ollaan tämmöisellä iteratiivisella kehittämisotteella oltu liikenteessä palvelumuotoilun työkaluja hyödyntäen. Eli silloin kun tässä nyt vuosi sitten esimerkiksi lähdettiin vahvemmin käyntiin tämän askeleen kanssa, niin ei ollut vielä ihan tiedossa, että miltä se BioBoard tulisi näyttämään, minkälaisia palveluja se sisältäisi, miten se toimisi tai mitään muutakaan. Eli siinä kohtaa lähdettiin liikkeelle siitä, että tehtiin tarveanalyysejä,
eri kohderyhmien kanssa, meidän yhteistyökumppaneiden kanssa, arvioitiin nykytilaa, meidän nykyisiä innovaatioprosesseja ja tarpeita, ja tehtiin kilpailija-analyysiä, eli käytiin läpi 26 erilaista innovaatioalustaa, jotka toimii verkossa, ja katsottiin, mitä sieltä voi oppia, onko siellä joku valmis ratkaisu meille, no eipä ollut, ja sitten lähdettiin siltä pohjalta miettimään, että mikä voisi olla toimiva konsepti. No sitten siinä erilaisten yhteissuunnittelutoimien kautta päästiin sitten tässä konseptoinnissa eteenpäin ja luotiin käyttäjäprofiilit, analysoitiin ne käyttäjien tarpeet ja motivaatiotekijät, ja siitä lähdettiin sitten tähän tekniseen kehitystyöhön, mitä meidän JAMKin IT-instituutti on vetänyt, ja ollaan tuossa huhtikuun alussa tosissaan päästy tähän vaiheeseen, missä meillä oli toimiva prototyyppi verkkoalustasta. Lisäksi meillä on palvelupolut määritelty eri käyttäjäprofiileille. Ja nyt tässä harjoittelun jälkeen ollaan treenattu käyttöä omalla porukalla. Meillä on ollut noin 40 käyttäjää tässä testivaiheessa, jolla on saatu suurimmat tekniset haasteet pois alta ja myöskin ymmärretään paremmin, että mitä siellä voi tehdä. Niin nyt ollaan sitten tunnistettu erilaisia testiryhmiä ja päästään niiden kanssa tosissaan tässä syyskuun aikana sitten alkuun tämän erilaisten kokeilujen kanssa. Kerätään sitten palautetta, analysoidaan ja parannetaan. Ja sitten tehdään se vielä uudestaan. Ja toivon mukaan sitten siinä 2020-hankkeen loppupuolella oltaisiin siinä vaiheessa, että meillä on valmis toimintamalli, josta on hyviä kokemuksia, onnistumistarinoita, ja joka voidaan ottaa käyttöön sitten pysyvänä toimintamallina meidän verkostossa. Ja vähintään tuonne 2025 asti me ollaan tätä sitouduttu ylläpitämään, eli kova intressi olisi hyvä toimintamalli löytää. Ja tosissaan pilotointi käynnistyy asteittain, eli ollaan ensin lähdetty tähän partnereiden yhteistyöhön tällä alustalla, sitten pilotoinnin myötä tuodaan enemmän näitä partnereiden verkostoja sinne alustalle toimimaan erilaisina testiryhminä. Ja hankkeen loppua kohden ja hankkeen jälkeen sitten tarkoitus on avata myös mahdollisuus uusille alueille, uusille verkostoille tulla mukaan. Vähän pieniä vilkaisuja siihen, miltä siellä näyttää, löytyy tosissaan osoitteesta bioport.eu. Meillä toiminnan syke ja moottori on tämä avoin foorumi, missä on erilaisia toiminta-alueita, keskustelualueita. Siellä on verkoston toimintaan liittyviä alueita, missä esimerkiksi näitä meidän yhteistoimintasuunnitelmia viedään eteenpäin. Kansainvälisessä kontekstissa sinne voi rakentaa alueellisia verkostoalueita. Norjalaiset on suunnittelemassa omaa verkoston käynnistämistä tällä foorumilla liittyen tällaiseen riekkokantojen tutkimusverkostoon. Ja sitten meillä on myöskin alueellinen foorumi biotalouskampuksella työn alla, missä sitten erilaisia hankkeita ja kursseja ja muita ryhmiä pääsee tähän testaamiseen mukaan. Yksi merkittävä innovaatiopuolen toimintamalleista on tämä meidän Open Bar, mikä on tämmöinen matchmaking-alue täällä foorumilla, ja sinne ollaan haettu 4 erilaista toimintakonseptia, mitä nyt sitten testataan yritysten ja erilaisten keissien kautta. Sieltä löytyy myös se Sign In-nappi, mistä pääsee sitten rekisteröitymään käyttäjäksi. Toimintaa pystyy kyllä seuraamaan muutenkin, mutta sitten pääsee itse osallistumaan, jos rekisteröityy. Osa siitä, mitä täällä tapahtuu, on suljettua, eli kaikki ei näy
ulkopuolisille. Meillä on suljettuja hankeryhmiä ja mahdollisuus luoda niitä sitten lisää aina tarpeen mukaan. Sitten tähän innovaatiotoiminnan helpottamiseen ja yhteistyökumppaneiden löytämiseen ja myöskin niin kuin ihan palveluiden markkinointiin ollaan luotu tämmöinen palvelukarttakonsepti, missä näkyy nämä kaikki meidän alueet ja niiden tarjoamat palvelut innovaatiotoimintaa ajatellen. Eli sieltä löytyy laboratorioita, biotalouden testiympäristöjä, pilotointeja. Sieltä löytyy myös hautomopalveluita, Living Lab-palveluita ja erilaisia ideointiin liittyviä innovaatiotoimintamalleja ja palveluita, mitä näissä meidän aluehupeissa on sitten käytössä. Ja tätä karttaa nyt sitten laajennetaan sen mukaan, kun uusia alueita ja yhteistyökumppaneita mukaan liittyy. Meillä on myös tämmöinen ihan perustoimintona verkoston uutiset, eli voidaan sitten jakaa tietoa uusista aloitteista, mitä alueella on, mutta myöskin sitten näistä onnistumisista ja menestystarinoista, mitä ehkä tässä sitten verkoston kohtaamisten ja uusien toimintojen kautta syntyy. Eli mainitsin, että ollaan luotu tänne erilaisia palvelupolkuja, mitä nyt pilotoidaan, niin ne nyt voi karkeasti ehkä jakaa 4 tai 5. Projekti elinkaarehallinta on yksi oleellinen palvelupolku, mitä nyt ollaan päästy tässä jo vähän pitempäänkin harjoittelemaan ja testailemaan. Eli tänne tosissaan täällä voidaan tehdä hankkeen suunnitteluvaiheen asioita, voidaan etsiä yhteistyökumppaneita, voidaan luoda suljettuja valmisteluryhmiä keskustelua varten. Sitten hankkeen käynnissä ollessa, tämä on tämmöinen intranet tai sisäisen viestinnän kanava erilaisille hankkeen työryhmille, ulkoisille, sisäisille, ja voi myös hyödyntää hyvin ulkoiseen viestintään. Lisäksi sitten hankkeen aikana ja hankkeen jälkeen näitä voi käyttää tulosten välittämiseen, erilaisten osaajien löytämiseen, jotka voi edistää hankkeen etenemistä tai olla kiinnostuneita hankkeen tuloksista. Sitten toinen tällainen erityisesti kehittäjäpuolelle suunnattu toiminto on tämä verkoston hallinta. Eli tänne voi luoda niitä keskusteluja, tiedonvaihtoalueita erilaisille verkostoille ja siellä sitten ohjata verkoston toimintaa, hallita dokumentteja, tiedottaa, suunnitella uutta, löytää uusia kontakteja, laajentaa verkostoa ihan sitten sen tunnistetun tarpeen mukaan. Mitä me nyt enemmän sitten tuonne yrityspuolelle esimerkiksi ollaan suuntaamassa on osaamiseen ja oppimiseen liittyvät palvelupolut, mitä me pilotoidaan nyt erityisesti biotalouskampuksella nyt alueellisesti alkuun. Tähän liittyen meillä on muutama maatilayrittäjille suunnattu hanke, jotka tuo tänne alustalle erilaisia kohderyhmiään oppimaan toisiltaan, eli tämä on vertaisoppimisen alusta, mutta myös sitten sinne voidaan tuoda erilaisia digitaalisia interaktiivisia materiaaleja, joissa asiantuntijatietoa voidaan sitten jakaa näille ryhmille. Tässähän nyt pitkän kaavan visiona voi olla myös tämmöinen kansainvälinen vertaisoppiminen, ja sitä toivottavasti päästäisiin testaamaan nyt esimerkiksi meidän käynnistyneen lammashankkeen tiimoilta. Sieltä löytyisi mielenkiintoista osaamista ja toimintaa Norjasta, ja näiden kahden yhteen tuominen vois olla yksi hyvä keissi siihen, että päästäisiin testaamaan tämmöistä kansainvälistä vertaisoppimista. Sitten innovaatiopalvelupuolelta mainitsin tämän
meidän matchmaking-palvelun, eli siellä erilaisilla konsepteilla tuodaan yhteen osaajia, asiantuntijoita, ratkaisuja, rahoitusta, ihan siihen vastaten toimijan tarpeeseen. Ja myöskin sitten tähän tarpeeseen vastaa sitten se meidän palvelukartta. Sama asia pikkasen enemmillä yksityiskohdilla, eli mitä siellä yrityksille on BioBoardilla tarjolla, että erityisesti niitä yhteyksiä, että löydetään se sopiva osaaja ja oikea kontakti. Ja pilotoinnin aikana meillä tässä erityisesti tätä, kun pyritään kehittämään palvelupolkua ja palvelukonseptia, niin tosissaan haetaan sitä yritysten palautetta ja ollaan valmiit räätälöimään ja kehittämään sitä palvelua myös ihan yrityksen tarpeista lähtien. Eli koko verkosto on tukena erityisesti tässä pilotoinnin aikana, mutta toki se olisi tarkoitus olla sitten jatkuvampaakin toimintaa. Ja lisää tietoa löytyy sieltä bioboard.eu ja sitten meitä voi myös seurata tuolla sosiaalisen median puolella. Tässä lyhyesti. Kiitos esityksestä. Tässä ihan oma kommentti, ei tule verkon kautta tämä. Hyvältä kuulostaa. Oletteko tunnistanut suurimpia haasteita ja niitä, että miten niihin sitten tartutaan? Joo, varmaan semmoinen, mikä nyt on isona tullut vastaan jo ihan siellä kilpailija-analyysin kohdalta lähtien, niin tämä monikanavaisuus haastaa kyllä nykypäivänä, että ihmisten pitäisi olla niin monessa eri kanavassa ja väylässä hakemassa tietoa ja miten siinä sitten löytyy sitä aikaa ja energiaa vielä sinne BioBoardillekin. Että se on semmoinen, mikä meillä on ollut tässä jatkuva ajatustyön kohde, että toki tässä on pyritty siihen, että tämä on semmoinen paikka, mikä esimerkiksi kehittäjälle voi olla se, missä suurin osa työstä itse asiassa tapahtuu. Et kun sä voit hallita siellä verkostoa, projektia, tehdä sisäistä ja ulkoista viestintää, suunnittelua, niin henkilökohtaisesti tällä hetkellä mun työpäivästä siellä tapahtuu ainakin puolet, että se on niin kuin silloin melko helppoa, mutta se pitää tulla sen oikean toiminnan kautta, eli siellä pitää olla sitä, meidän pitää pystyä integroimaan meidän hubien ja organisaatioiden erilaisia toimia sinne alustalle, eli ei keksitä jotain uutta tekemistä, vaan tuodaan sitä, mikä on jo olemassa sinne, jotta se voisi toimia paremmin tai tehokkaammin. Mutta tämä varmasti on semmoinen, minkä kanssa kamppaillaan kyllä ihan jatkuvasti. Mua kiinnostaa tämän niin kuin jatko, kun hanke loppuu, niin kuka ylläpitää ja kuka kehittää tätä eteenpäin? Tällä hetkellähän meillä on koko administraattoripuoli Jamkista, johtuen tästä IT-instituutin roolista tässä kehittäjänä, mutta tarkoitus olisi, että tässä pilotointivuoden aikana tehdään verkoston tämmöinen sopimus, missä sitten määritellään se, että miten se elämä hankkeen jälkeen etenee ja kuka on vastuussa mistäkin ja miten ne työt jaetaan ja mahdolliset kulut ja näin poispäin. Et sekin on yksi syy, minkä takia tässä nyt on tarkoitus saada jokainen toimija vahvasti ottamaan niitä omia aloitteita siihen, että mitä siellä alustalla haluaa tehdä ja integroimaan sitä siihen omiin prosesseihin. Et siitä sitten on tosissaan semmoinen selkeä hyöty hankkeen jälkeenkin.
No sitä kysyisin, että onko nyt sitten JAMKin niin kuin teidän väki tässä vaiheessa ollut tätä käyttämässä? Miten tämän laajentaminen jatkossa esimerkiksi yritysneuvojien käyttöön ja hyödyksi maakunnassa? Ja sitten vielä herää se kysymys, että jatkossa, että kun tässä nyt on näitä eri maita ja tahoja, kaatuuko tämä homma, jos niin nämä muut esimerkiksi lopettaa, vai pystyykö tätä niin kuinka sitten itse ylläpitämään tätä kuvioa, jos aina on se rahoitus varmaan semmoinen mielenkiintoinen juttu, että mistä se löydetään. Joo, sinänsä tämä on rakennettu aika lailla sillä tavalla, että kulut ei olisi minimaaliset tässä operaatio- tai siis toimintaosassa, mutta kyllähän niitä kuluja sitten siitä, niin kuin erityisesti siitä, että siellä henkilöt on ja vastaa tarpeisiin ja näin poispäin, niin aina tulee. Ja se, että me pystytään kyllä niin kuin tekemään tätä myös aluetasolla, mutta toki se kansainvälinen taso tuo siihen paljon lisää arvoa, että mahdollisuus on, että siinä on, että se on tämmöinen biotalouskampuksen, verkostojen, hankkeiden, muiden kohtaamispaikka, mutta kova pyrkimys on ja kyllä siihen niin kuin ihan hyvää vastinetta tuolta ulkomaan partnereiltakin tulee, että saataisiin tästä sellainen myöskin kansainvälinen toimintamalli. Se nyt, että jääkö kaikki kansainväliset partnerit tähän yhtä sitoutuneesti hankkeen jälkeen, niin saattaa olla, että sieltä joku putoaa, mutta todennäköisesti saadaan kuitenkin semmoinen vahva ydinporukka, mitä pystytään sitten kasvattamaan vielä jatkossa. Ja yritysneuvojat ryhmänä on jo osittain kokeilemassa sitten näiden erilaisten hankkeiden kautta, mitä tänne ollaan tuomassa testiryhmiksi, mutta toki se on semmoinen, mitä vois kehittää sitten vielä vähän laajemmaksi kuvioksi, että kaikki on tavallaan mahdollista, on tämä meidän IT-instituutin vakiovastaus, ihan mitä haluatte tehdä.